Tai me voidaan nappaa kuin uusi semmonen peli, niin kaikilla on uusi kokemus. Tämmönen joku lunch lady tai joku. Joo. Mulla oli tuolla wishlistillä. Launching smoke! B tyhjä. Mulla Assa näkyy nyt jengi. Mitä vittua Zadegussi? Se vaan, se ei kääntyy yhtään, kun se vaan ammuit sitä selkää, se vaan jatko silleen kiippailuun. Jep. Se oli vähän mun huono. Last player standing. Tuo on vaan joku vitu proaja. Me midi ja ruusu. Sä et halua säästää tätä roundia, jos sulla on joku kilpi. Ja sä voit jäädä auttaa tää. Jalkaa, mutta lataa. Mä otan se toinen ase. Se on se siitä maasta. Otan se toinen ase. Mietitäänkö syy, ei se on B, se on B. Se on B. Eikö se AA siis, A siis, se mä tarkoitin. Se kuuletaan. Se kuuletaan. Varmaan tuo, just siellä. Jee, mene defuse. Älä hiivi enää. Ruusu, clap. Ai jaa, vittu, mä luo. Mitä se sake tonne minnekään ei se sake on tuolla jossain piilossa. Hyvä ruukeli! Me tappaa se afki. Me se on afki, se me tein spawnia. Kummas suunnassa, onks täällä? Ne sä et tiedä, missä me tulee. En mä tiedä. Stay focused. Smoke's down. Ei taas hiljainen. Onko se A vai midi? A. Omen oli saitil. One enemy remaining. Omen oli saitil. Juina. Onks tää hyviä aseet? No ei vitussa. Resource skinnat toi asen. One enemy remaining. Reloading. Mitä vittua? Mä tulin ihan vitun kaukaa tänne. Vittu. Mä sain tehdä jotain. Tuo ruuseis on vielä kuollut. What the fuck? On ruusuksen rekordannut tän vai? Eh. Kää? Mä oon voistanut. Miksi sit pelät niin hyvin? I don't know. Huvikse? Give me a challenge, yeah. Smoke's down. Beep. Oh.
Launching smoke. Spawns. Kasi fadea. Ja osu suhu. Nice. Just like we practiced. Ok, meikä mandoliini aikoo nyt ultata. Anna mennä. Meikö se midi ulttaa? Ei. Tuuko se tästä ulttaa? Ei. Mä menen midi ulttaa. Mitä hemmetti sä teet? Mä kusutan. Ei vaan mä sen päätä. Kusu ultsu. Kusu. Launching smoke. Mä luotan ensin, että mä tiedän missä ne on. Mark 3. Se on kaikki. Okay. No ei ollu kaikki vittu. No, no. Oi vittu, tossa olikin toi perse. Oho, tähän näin uskalla jäädä. Omen oli jossain siellä. Ne lähti vissiin roteittaa, koska mä kuulin joku jetiään. Joo, ne lähti roteittaa B. B, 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 B. Spike maassa. Spike down B. One enemy remaining. Täällä oli vielä joku. One left standing. Pystyi puukottaa sillä. Whatever happens, suck him. Don't panic. Mitä? Suck him. Whatever happens, suck him. Don't panic. Huitteko mitä Fari sanoi? Jotain sellaista sä sanoit, siinä on hyvät ohjeet. Whatever happens. Suck him, don't suck panic. Him. Don't panic. Smoke's down. Mark 2. Pause. Here we go. One enemy remaining. Mä pääsen. Se kaikki on. Hei! Miks mulla ei ollut ase sille? Miks mä olin vitu nobo? Tuijottelesi. Mä oon juu tyhäpääs. Ja varmaan lähti juokseen alle. Ei kun siis Belle. Se otti mun aseen, mikä perse. Ei, se oli tos, mitä vittu. Just joo. Kuka ei kattele kulma? Mitä vittua? Mä olisin 120. Teleport ready.
mennä tunnelis. Varmaan kun mennään sitä. Fuck. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. Ammu sua kohta pyllyy. Mä ammuin sua jo, et sä voi mua ampu. Launching smoke. Kuka flashailee tänne? Mä tiedän, että tää on hirveä meteliköä. Aha, ok. Mitäs näin? Joo. Okei, ainakin. Molly! Täällä on ihan vitusti porukkaa. Aha, mut ammutte sieltä ylhäältä. Joo, se Sake oli sieltä. No, et ole sanonut, että midis oli joku. No, se ehkä sanottiin. Ah, molemmat sanoivat. Mutta te piditte midiä. Mä kuolin. Rätti. Miten kauan toi? Okei, okay, saa sen jo. Aa, jaa. Tuo kun tuo Keijo ulti vetää mun ultin kokonaan pois. They have courage, but no one is immune to fear. Mulla ainakin nyt ihan vitun vähän rahaa. Oh, vaan nyt mä en tota asetta. No siis osta vaan, mä kyllä saan for, niin kuin yhtä saman taseet mitä teki. Smoke. Tässä tää on maamme. Ali. Miten se muka? Lampukin tuo pää. Mä en sen yhtään mistä kuin muu kuin mitä mä kuulin B:llä. No one beats my firepower. I got this. Okay, mä eksän enää mennä tuonne B:lle. Se on vähän yksinäistä. Can I get a drop? On kyllä smokkaa silti midin teille. Okei. Minä otan toisen kulman sitten. Mä heitin vaan tuon pöllön tuohon. Ei siellä mikään vielä. Oli kaks peellä. Tuu. Mä otin uuti orbi. Open up the sky! Ai vittu, noinkin saitilla jo. Suojaa. Sorry to spoil the party. Ai,
ympyrä... Jeri... Ja paljon... Pieri... Where are they? What the heck? Ai... Smoke's down! Where are you? Joku me näin jonku. Joku oli A. Asetettiin, täällä on 12. Täälläkin oli 2. Oon mennä jetti. Lähtenytkään! Mitä saatanaa? Oh, tuli sen takaisin ja... vielä. Alo saake jo. Joo, siellä on kaikki. Perse omeni. Omena. Omena. Oispa omena. Rapsat one enemy tullut. Remaining. Jos Fade on tää omaa tehnyt siihen damaa, voi olla, että se on hiilannut tai... Ai, et... Mikä hyvä? Leskinen. Ei olekaan, mä oon vity köyhiin. Mulla on tommoset skinittomat köyhät. Like us. Hei, mä voin ulstaa. Joo, oh, lähe ulttaa. Their fears betray them. Launching smoke. Where are you? Aikuttais olevan. Älä, ne peruuttaa. Noo, ne sai saitin. Mulla on spike. Okei. Okay. Sanonkaan, että pitäkää se spike sitten. Ei turha lähteä mennä pelaagressista. Missä spike on? Tuo missä ruuso. Ihan toisella puolella sait. Trappi midis, niin me ei edes tarvitse periaatteessa katsoa. Aha, ok. Erikoinen paikka. Se merkkaa se tietää missä saat liiku vähän. 30 seconds left. Last player standing. Vittu. Ehtiiköhän se takasaal? Mä saan mun seinän läpi. Mä olis ehkä pitänyt pitää se. Switching sides. I take this one seriously. Nohan tää oli vasta 84. Niinpä. Reloading. Oh vittu. Nyt vaan puukko tappelee. No, pitää katsoa sit tutki toi B-backki. Mä laitan tää. They are making this simple. Smoke's down. Mitä vittua? Miten toi näki mut ja mistä vitusta se ampui? Mä löydän näin smoke. Ai saatana. Spike down B. Last player standing. Happen, guys. Tuo mä vaan apun sen läpi, kun mä näin missä se on. No nyt se alkaa sitten comeback. Mennään jien... Oho. Mitä mä teen?
will I spot first? Mä myös smoke tätä heti tällä oikein. Miks mä oon? Down A. Settle out. Remember to talk to each other out there. If we communicate, we win. Spike there. I kyllä kostaa se. Ostaa. Kaikki muutkin ostaa. Näköjään. No, tää on tää. Ai, mulla on kuin yks smoke. Uppista. Please stay alive. I hate making new friends. Bonne chance, mes amis. Bonne chance, mes amis. Launching smoke. I'll find you. Tiedän se ampuu smokeen läpi. I don't know. Reloading. Open up the sky. Aha, sheriffil pää. Oho, koilus. Spike down A. You lose. There they are. Last player standing. One enemy remaining. Oh, size is up at two. Your teeth will chatter in the cold. Varmaan se ampui mua päähän. Varmaan se yksi ampui mut smokeen läpi. Varaa mihinkään. Voi napa pipa pupa. Tää samat smoke tänne. Ai, mulla ei ole kuin yks smoke. Mä voin ostaa. Eikö en mä voikaan. Mä ostinkin asen. Mut on blindattu vittu uudelleen. Niin, älä lähde liikkeelle, tossa on seinä vienyt. Nyt on seinässä kiinni. Eikä tarvii lähteä niinku haahuilee. Mä en tiedä, että oliks mä jo siinä seinässä vai ei. No kävet ainakin oikeelle, etkä vasemmalle. Ah, vittu, mä en tiedä, että... Ah, okei. Okay. Face your fear! Voi kaata. Ei vittu. Spike down, B. Pyrätäänkö... Last player standing. Spike down B. Fuck. Oh, mennä oikein vitu hyvät. Wallhackit. These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense.
Okay, midi topin. Focus now. Okay. Smoke's down. Where are you? Tuolikin tuolikin moi laatikko takan. Get out of my way! Last player standing. Eikä en ehty paljon siitä. Satchel out! Hienosti lensi. Sinne kuoli laatikoiden päälle. Ne tasotti. Ne tasotti. Oh, jat mä in. Keep fighting. Rest is overrated. Reloading. Vähän suoraan saitille. Dim beacon here. Tietenkin se lähti sinne sen vitun Spikein kanssa. Vittu. Lähden vaikka sinne B:lle. Oh. Bring them down. Eipä tässä nyt hirveästi. Yeah. Yep, the Guardian GG. Kerran. Uff. Gear up. Stay safe. We're going back in. Spec time. Tässä tässä. Mulla on ulti. They are mine. Lähden taas suoraan saitille. Joo. Mitä on muut vissi? Ei tuolla! Oi, kiitos. Kaikki ne olikohan. Ai vittu, mä kuolin ihan Omen vaan tiedä. Mä en pitänyt mitään ääntä omen vaan tiedä. Tää on aina. Tää on shittaa. Tai jotain. Aina kun mä oon pitänyt jotain nurkkaa, se on vetänyt sieltä juosta päähän, joka apuu seinien läpi. Kaikkea muut. Mä pitäisi stimmaa tällä kertaa. Vähän sori, kun se tappui mun. Joo. Mä näin sen. Se oli hieno, hieno kuolema suoraan minua edessäni. Joo.
Ai, se mitä? Oho, mulla ei smoke ei vain, sorry. Oikea saake. Jäi jumiin smokeen. Miks toi nyt menee? Eikö toi voi tulla plänttää? Spike down A. Last player standing. Aha. Why not plant? Miks et sä voi... Miks et sä mennä tonne? Okei, okay, mulla on ihan vitu vähän rahaa. Miks mä oon vikana tossa? Mulla on 11 assista. No kun sun assista tulee vaan siin sun, sun pöllöstä. Aa. Pöllöassisti. Mulla ei ole rahaa mikään. Tää on se spike. Joo. Oh, riittääks mun stimmi? Ei. Launching smoke. Where are you? March one. Let's just go. Grenade! Bring them down. Enemy and defender spawn. Open up the sky. Hello, boss. One enemy remaining. Reloading. Se voitti mut. Se on 70 tehty. Vittu keikka! Lolli. Let's ruin their day. Hän voi tarkoittaa. Joo. Ehkä niin luki, että... Huomenna on nakkia ruokana. Smokeaks nyt on rämpi vai ei? Jaa. Kirjussakin varmaan ilmentä. Launching smoke! Oho. Spike down A. I have a spike. Reloading. En mä selvittäis sekin. No no et noin saitille. Se katto maahan. Se oli heittäis varmaan juttu. Se oli ylihäällä. Oi. Aku. Match point. Dreams are a funny thing. One little twist. Time's dark. Mennääks välillä toimia? Toisaa. Mä otan spektriä, mä saan smokea tosta tuu. Okei, okay, niin... Oin stimmaa se tossa heti, ei oo ketään. Jos joku pystyy heittää jonkun jutun tonne B-backiin, niin sekin olisi ihan hyvä. Mä en pysty smokea sitä. Smoke's down. Ok, mä en vittuukaan näe mitään. Ei kukaan muukaan. So long. Reloading. Mä täällä pahtis meidän spawniin Suomeen. Oho, mitä vittuu. One enemy remaining. Mistä se tulee? Sieltä tulee meidän spawnista. I'll find
tavaristi tuli tähän pommin kohdalle, niin... Jep. Ei tarvi lähteä kurkkailemaan. Ah, se päästettiin! Mitä helvettiä? Se vaan pääs läpi tuolta. Sudden death. Mitä mun tapahtui mun aseelle? Aa, ah, okei, okay, sudden death. Vittu, mulla se ulti. Mä olis mulla kannut ulti. Mpi. Eiku, voi mennäks tänne? Miks sä sudden deadit ei saa sitä ostaa vittu oppii? Mitä vittua? Tai saa, mut ei. Ai okei. Okay. Go, go, go! Saa, mut ei. No, periaatteessa, mut ei saa mitään ability, ei saa mitään sieltä. No, tai saa yhden abilityn. Mut ei sieltä. Se on 5 tonnia varha. Mä stimmaan. Mä saitin. Se 80 damasin. Vittu, ei mulla ammoa, ei mulla ammoa. Okei. Okay. Never mind. Se on me vaan ties. Jep. Vastaamen. Defenders win. Mä reporttaan se. Sitten toi 421 tyyppi flamea meet tuolla. Joo. Joka 421 tyyppi. Te sake. Eikö se? Keijo siellä. Ai kyllä mä tiedän kuinka se on. Ah niin se oli toi. Profitu 4-2-1. Se oli toi sake. Ei se ollut toi. Joo ei se ollut toi. Mä luulin et se oli toi. Miljoonan numero. Tää on vaan kyykki mun päällä. Ok mä reportaan. Mitä tää reportataan? Ah tää scoreboardis voi vaan reportaa. Ei tuolla toisessa puolella. Sit tota. Joo.